Moikka! Tämä kanava on palasia arjestamme, eli neuleaiheinen kanava, ja mä oon Riikka. Tänne on tullutkin tuon joulukalenterivideon jälkeen uusia tilaajia, niin ajattelin sitten pikkusen kertoa itsestä. Eli mä oon tosiaan Riikka. Mä oon neulunut lukioiästä asti, eli suunnilleen semmoset 15 vuotta. Ja näitä videoita mä oon kuvannut jo useamman vuoden. Taitaa tulla 6 vuotta tammikuussa täyteen, kun on kuvannut näitä. Ja näillä videoilla mä kerron mun neuloja virkkaustöistä. Ja välillä on joitakin ostoksia tai kirjajuttujakin vähän vaihelle. Mä aika paljon neulon itselleen ja miehelle. Ja lisäksi neulon tosi paljon meidän lapsille. Eli meillä on 7 lasta. 3 niistä on kouluikäisiä. Ja sitten 4 on alle kouluikäistä. Ja nuorimmainen onkin vasta reilu kuukauden ikäinen. Eli neulon on tosi paljon semmoisia käyttöneuleita. Aika paljon tykkään neuloa sitten sukkia. Ja lisäksi jonkun verran teen neulesuunnittelua. Eli suunnittelen niin kuin omia malleja, joita löytyy Ravelrystä. Ja sitten olen suunnitellut joihinkin lehteihinkin malleja. Tässäpä tämmöinen pikkuinen kertoo siitä, että kuka täällä on. Mut löytää tosiaan Instasta nimellä palasia arjestamme. Ja sitten tätä kanavaa täällä YouTubessa voi tilata, jos haluaa. Tervetuloa hetkeksi mun seuraan. Mä en ikkä tahon muista esitellä, että mitä mulla on päällä. Mutta nyt mulla on päässä tämmönen oslopipo. Mä oon neulunut tämän semmoisesta merinojakki langasta. Ja sitten siinä on kaverina ollut joku mohairlanka. En sen tarkemmin muista niitä, mutta tän neuloin viime talvena. Ja tästä mulla tulikin mieleen, että mulla on jäänyt esittelemättä näillä videoilla yksi tämmönen oslopipo, jonka neuloin tuolle meidän tytölle. Eli mä voin laittaa tähän kuvaa siitä. Se on siis 2-kertaista arvetta. Ja siihen just riitti se 2 kerää, eli se 100 grammaa. Ja koko taisi olla se pienin tai toisiksi pieni, en ole nyt ihan varma siitä. Mutta se on ollut tosi paljon käytössä. Se on joka päivä käytössä, niin en ole sitten muistanut sitä näyttää täällä videoilla. Ja nyt tuli mieleen tästä omasta piposta, että semmoisenkin on tässä tehnyt. Mutta sitten voitaisiin mennä näihin mun neulejuttuihin, joita mä tällä kertaa näytän. Eli mulla on keskeeräisenä tässä 2 sukat. Ja mä oon ennemminkin näyttänyt, että mulla on ollut tämmöistä roosanauhan sukkalankaa. Tää on siis ohutta lankaa, eli 100 grammaa on 420 metriä. Ja 75 on villaa ja 25 on vahviketta. Ja tämä mulla on vaan tässä niin kuin tämän vyötten takia esillä, mutta tästä väristä en ole nyt neulonut mitään. Mutta eka voisin näyttää, mitä neulon tämmöisestä valkoisesta kerästä. Sari Nordlund on tehnyt nyt semmoisen sukkien mysteerineulonnan. Eli aina maanantaina tulee pätkä ohjetta ja sitä tulee 4 peräkkäisenä maanantaina. Ja nyt on tullut 3 kertaa jo ohjetta. Ja täällä on nämä mun sukat. Näin nyt näytä mitenkään parhaimmalta, kun näitä ei ole mitenkään pingotettu eikä nämä blokkerina. Mutta nämä on aloitettu tältä kärjestä. Ensimmäinen ohje tuli niin kuin tuli tuo kärkiä pikkusen matkaan. Sitten toinen tuli sille, että tuli tuota jalkapöytää. Ja sitten tänne sivuun tuli nuo kiinalisäykset. Ja sitten 3. ohje oli tuo kantapää. Ja nyt puuttuu vielä se 1, eli se on sitten tuo varsi. Näissä tulee mulla joku semmoinen 35-36 kokoinen, että mä teen sitä ohjeen keskimmäistä, mutta mulla on aika napakka käsiala, varsinkin niin kuin kerrosti heveen puolesta, niin näissä tulee silti kuitenkin semmoiset aika niin kuin kapiat, niin tekkii sitten niin kuin aika lyhyen tästä terästäkin. Eli taisin tehdä yhden kerran vaan sen kakkoskaavion toiston. Tuossa niin kuin jalkapöydällä, eli just kun se kakkoskaavio loppui, niin olikin sitten kantapää aika. Ja tää on tosiaan tämmöstä ohutta lankaa, niin mulla on 2,25 mm puikot näissä. Tätä on ollut mukava tehdä. Ekan sen osion teki ihan aikataulussa. Sitten meillä oli risteiset, niin se kakkososio vähän venähti. Ja teinkin sen kakkososio sitten, kun
Kolmonen oli jo ilmestynyt ja heti perään sitten teki sen kolmosen, kun se oli vaan nuo kantapäät. Tää pitsi on tosi tämmönen näyttävä. Se näyttää aika monimutkaiselta, mutta se on silti semmonen, että sen ymmärtää ja hoksaa, että mihin päin ne pitää lähteä ne palamikot. Tosi kaunis malli ja tää on tosiaan Lucia nimeltään ja löytyy Ravelrystä maksullisena. Sitten otin tähän tämmöset sukat, jotka mä oon suunnitellut. Eli peilikuvasukat. Ja näitten ohje löytyy tuossa syksyllä lehdestä. Mutta nyt nämä löytyy Ravelrystä maksullisena. Mä voin laittaa tähän video alle. Tuossa on tuo lisätieto-osio, niin siihen tämä linkin tähän ohjeeseen. Mutta nyt löytyy tosiaan Ravelrystä. Näissä on tämmönen ohut sukkalanka. Eli suunnilleen se 100 grammaa on 400 metriä. Ja näissä on kolme kokua. Nämä neulot on täältä varresta, varpaisia. Ja näissä on tämmönen aika yksinkertainen, mutta näyttävä kirjoneule. Ja siksi esittelen nämä nyt, kun mulla on täällä toiset kesken nyt. Eli tämä on se niin kuin pienin koko. Ja siitä tuli semmoiset kolmikutoset. Ja nyt mä sitten teen täällä niin kuin isompaa kokoa. Tuo taisi olla sittenkin keskikoko. No, ei sillä ole niin väliä, mutta nyt mä teen se ohjeen isoita kokoa. Ja teen tosiaan tuosta roosanauha sukkalangasta näitä. Ja täällä on just aloittanut nuo kantapäät. Eli on tuo sama valkoinen kuin noissa toisissa sukissa. Ja sitten on tämmönen vaalianpunainen. Mulla ei ole näistä värinumeroista mitään tietoa, kun on nämä langat saanut, niin kaikissa ei ollut sitten vyötteitä tallella. Mutta aloitetaan tosiaan täältä varresta. Ja neulutaan sitten ekana tuo kirjoneule ja sitten tulee kantapäät ja sitten tuo kärki on ihan tuommoista siliä. Leviä nauhakavennus on tuolla päässä ja sitten tietenkin nuo kiilakavennukset. Tässä on tosiaan tämä no, ensimmäinen tai toinen koko. En nyt muista kumpia sitten. Tässä on tämä niin kuin isompi koko. Niin näissä on jonkun verran tuota erua. Näitähän mä en ole tietenkään vielä kastellut enkä pingottanut näitä, jotka mulla on nyt työ alla. Ja näissäkin mulla on 2,25 mm puikot. Tähän kirjoneuleeseen voisi ottaa niinku isommat puikot, eli vaikka 2,5 tai 2,75, mutta mä en ole ottanut, kun mä oon kokenut, että mä saan siitä kirjoneulista kuitenkin sen verran joustavaa. Mulla on apuna siinä se lankapiika, eli semmonen sormus, että mä saan siihen aseteltua ne langat, niin sitten on jotenkin mukavampi neulua niitä. Mutta tämmöiset peilikuvasukat on nyt kesken ja sitten nuo lusiasukat. Ja uskon, että ne toiset tai molemmat on valmiina. Sittenkö kuvaan noita teille uudemman kerran. Seuraava video, joka multa tulee, niin siinä onkin muutama joululahjaneule. Mä en niitä halua näyttää ennen joulua, että ei me pilalle yllätykset, niin mä ne kuvaan sitten sille, että julkaisen videon vasta joulujälkeen. Aivan ihanaa jouluaikaa. Mukavia neulehetkiä. Ja kiitos siitä, että olette täällä mun mukana. Ja toivottavasti tilaat toki tätä kanavaa ja tuut katsoa sitten mun seuraavaa videota. Seuraavaan videoon. Moikka!